Puhdas juomavesi on elinehtomme, eikä sen tärkeyttä voi korostaa tarpeeksi. Olemme Lahden kaupungin omistama seudullinen vesihuoltoyhtiö ja jo yli 100 vuotta olemme huolehtineet lahtelaisten vesihuoltopalveluista. Lahti Aqua Oy toimii emoyhtiönä konsernissa, johon kuuluvat tytäryhtiöt Aqua Palvelu Oy, Aqua Verkko Oy sekä Labio Oy 60% omistuksella. Perustehtävänämme on huolehtia, että vesihuoltoalueellamme on korkealaatuista, turvallista ja kustannustehokasta. Tuottamamme vesihuoltopalvelut käsittävät laadukkaan asiakaspalvelun, veden hankinnan ja jakelun, jätevesien johtamisen ja käsittelyn sekä näiden toimintojen yllä- ja kunnossapidon sekä kehittämisen. Asiakaspalvelumme huolehtii asiakkaidemme vesilaskutuksesta sekä rakentajien liittymispalveluista. Lisäksi hallintotiimissä vastataan koko Lahti Aqua-konsernin talous-, IT- ja henkilöstöhallinnosta. Operoimme vesihuoltopalvelut 145 000 alueen ihmiselle ja yritykselle Lahdessa ja Hollolassa. Tämän lisäksi veden johtaminen Orimattilan Pennalaan käynnistyi vuonna 2020 solmittuamme rajamyyntisopimuksen Orimattilan veden kanssa. Toimitamme asiakkaillemme ainoastaan pohjavettä, mikä on kaupunkiolosuhteissa varsin ainutlaatuista. Ammattitaitoinen henkilöstömme huolehtii, että pohjaveden laatu säilyy ensiluokkaisena vedenottamoilta aina asiakkaan hanaan asti. Vastuullamme on myös jätevesien käsitteleminen mahdollisimman ympäristöystävällisesti ja puhdistetun veden johtaminen takaisin luontoon. Tervetuloa tutustumaan, miten tämä kaikki tapahtuu. Kaikki käyttämämme vesi on peräisin pohjavedestä. Pohjavesi muodostuu, kun sadevesi suodattuu maakerrosten läpi. Lahden pohjavesialueet sijaitsevat pääosin Salpausselän reunamuodostuman päällä sekä sen liepeillä olevilla harjuilla. Salpausselän reunamuodostuman maaperä on ihanteellinen sadeveden suodattumiseen ja pohjavettä syntyykin toiminta-alueellamme 100 000 kuutiometriä vuorokaudessa, siis yli 40 olympiakokoisen uima-altaan verran. Salpausselän reunamuodostumat ovat syntyneet noin 12 000 vuotta sitten edellisellä jääkaudella, kun jäätikön sulaminen pysähtyi ilmaston kylmenemisen takia. Harjut ovat muodostuneet mannerjäätikön sulamisvesitunneleihin kerrostuneesta hiekasta ja sorasta. Maakerrosten läpi suodattuessaan vesi puhdistuu bakteereista ja epäpuhtauksista, joten maaperä vaikuttaa veden laatuun merkittävästi. Salpausselällä jäätikön reunan eteläpuolelle on muodostunut rakenteeltaan monimutkaiset kerrokset eri maalajeja. Tämä tekee Salpausselästä erinomaisen paikan pohjaveden keruulle tänäkin päivänä. Pohjavettä löytyy lähes kaikkialta maaperästä. Pohjavesialueiksi on kuitenkin luokiteltu sellaiset alueet, joissa vesi on maalajikoostumuksen ansiosta helposti yhteiskunnan hyödynnettävissä. Pohjaveden pinnalla tarkoitetaan rajaa, jonka alapuolella kaikki maa- ja kallioperän huokoinen tila on täynnä vettä. Lahden alueella pohjaveden pinnan etäisyys maanpinnasta vaihtelee noin parista metristä jopa 50 metriin. Pohjavesien suojelu on erityisen merkittävää Lahdessa ja Hollolassa, koska asutus ja teollisuus sijaitsevat pääosin käyttövesivarojensa päällä. Pilaantuessaan pohjavesi puhdistuu ja uusiutuu hyvin hitaasti. Pohjavesialueella riskitoimintoja ovat muun muassa autojen pesu, vanhat öljysäiliöt, maalämpökaivot ja polttoainejakeluasemat. Pohjaveden pilaantumisen ehkäisemiseksi on pohjavesialueella käytössä monenlaisia rajoituksia maankäytölle ja ihmisten toiminnalle. Pohjavesialueet ja pohjavedenottamon suoja-alueet on usein merkitty maastoon kylteillä. Onnettomuus- ja vahinkotilanteissa on tärkeää pyrkiä rajoittamaan vahinkoa ja ilmoittaa asiasta viipymättä hätänumeroon sekä kunnan ympäristönsuojeluviranomaiselle.
Pohjavesialueellamme on käytössä yhteensä 20 vedenottamoa. Näissä pohjavesi pumpataan maaperästä 10–15 metriä syvistä kaivoista, joita kutsutaan siiviläputkikaivoiksi. Pohjaveden pumppauspaikat on tarkkaan valittu pohjavesi- ja maaperätutkimusten perusteella sellaisiksi, joissa veden laatu ja määrä ovat erinomaisia. Myös vedenottamon ympäristö on tärkeää suojata hyvin, jotta epäpuhtauksia ei pääse kaivoihin. Soraharjut ovat niin tehokkaita suodattimia, että niiden puhdistamat sade- ja sulamisvedet kävisivät vaikka sellaisenaan juotavaksi. Vesi vaatiikin vain vähän käsittelyä ennen sen johtamista verkostoon. Vedentuotannon prosessihenkilöt huolehtivat toimitetun veden tasaisesta laadusta ja huolehtivat, että pumput ja kemikaalilaitteistot ovat kunnossa vedentuotantolaitoksilla toimintavarmuuden varmistamiseksi. Pohjaveden luonnollinen pH vaihtelee alueittain 6 ja 7 välillä. Veden käsittelyssä pH:ta nostetaan lähemmäksi tasoa 8, jotta veden korrosoiva ja syövyttävä vaikutus jakeluverkostossa vähenee. Veden pH:n nostaminen tapahtuu lipeä- tai kalkkikivialkaloinnilla. Pohjavesi myös hygienisoidaan UV-valokäsittelyllä. UV-valo tuhoaa raakavedestä virukset, bakteerit ja muut mikrobit, mutta ei muilta osin muuta veden koostumusta. Ennen verkostoon pumppausta veteen lisätään vielä pieni määrä klooria klooriamiinimuodossa. Näin varmistetaan puhtaan veden laatu viimeiselle käyttäjälle asti. Kaikki vedenottamoilla pumpattu vesi ei kuitenkaan mene suoraan käyttöön. Osa siitä varastoidaan ylävesisäiliöihin, eli tutummin vesitorneihin. Vesitornit myös tasaavat veden painetta ja toimivat varastoina häiriötilanteissa. Toiminta-alueellamme on 6 vesitornia, joihin vesi pumpataan öisin odottamaan aamun kulutuspiikkiä. Veden laatua tarkkaillaan jatkuvasti vesinäytteillä. Vesinäytteitä otetaan sekä pohjavedestä, vedenottamoilta, verkostosta että vesisäiliöstä. Ammattitaitoinen henkilöstömme ottaa vesinäytteitä vuodessa noin 1000 kappaletta. Tämän lisäksi vesinäytteitä ottaa ulkopuolinen, sertifioitu näytteenottaja. Jotta vesi saadaan johdettua kaikille toiminta-alueemme asukkaille ja yrityksille, tulee vedenjakeluverkoston yltää viimeiselle vedenkäyttäjälle asti. Toiminta-alueellamme on vesijohtoverkostoa noin 1200 kilometriä. Tämän lisäksi tarvitaan noin 70 säätö- ja mittausasemaa, joiden avulla saadaan tietoa eri kaupunginosien veden kulutuksesta. Lahden seudun mäkisen maaston vuoksi vettä joudutaan pumppaamaan verkostossa. Pumppauksen avulla varmistetaan riittävä paine verkostossa. Painetta saatetaan joutua myös alentamaan, jottei verkoston alavammilla alueilla olisi liikaa painetta. Vesijohtoverkoston kunnon tarkkailu on vaativaa työtä, koska verkosto on näkymättömissä maan alla.
Mittaukset ja verkoston aktiivinen käyttö mahdollistavat vuotavien vesijohtojen havaitsemisen nopeasti. Kun vuodot saadaan nopeasti korjattua, säästetään energiaa eikä vettä pumpata hukkaan. Vesijohtoverkoston korjaaminen näkyy katukuvassa, kun katujen alla piilossa olevia putkia kaivetaan esiin. Vanhan verkoston korjaaminen sekä verkostojen uudisrakentaminen on osa suunnitelmallista toimintaamme. Suunnittelu- ja rakennuttamistiimissä työskentelevät asiantuntijamme vastaavat vesihuollon uudisrakennuskohteiden suunnitelmista ja rakennuttamisesta sekä huolehtivat, että saneerausiän saavuttavat verkostot korjataan niille laaditussa aikataulussa. Vastuullamme on myös jätevesien käsitteleminen mahdollisimman ympäristöystävällisesti ja puhdistetun veden johtaminen takaisin luontoon. Toiminta-alueellamme on reilu 1000 kilometriä jätevesiviemäriä, jota pitkin jätevedet johdetaan kotitalouksien ja teollisuuden viemäreistä käsiteltäväksi jäteveden puhdistamoille. Osa jätevedestä kulkeutuu painovoimaisesti ja osa joudutaan pumppaamaan eteenpäin viemäriverkostossa korkeuserojen vuoksi. Jäteveden pumppaamoita on toiminta-alueellamme lähes 300 kappaletta. Veden viemäröinti ja jäteveden pumppaamoiden yhtenäinen toiminta käsittävät laajoja tehtäväkokonaisuuksia. Viemäriverkoston häiriöistä, huolto- ja tutkimustoiminnasta sekä jäteveden pumppaamoiden toimivuudesta huolehtii toistakymmentä vesihuollon ammattilaista. Jäteveden pumppaamoiden toimintaa valvotaan ympäri vuorokauden automaatiojärjestelmän kautta. Kuten vesijohtoverkostoa, myös viemäriverkostoa ja jäteveden pumppaamoita tarkastetaan ja huoletaan säännöllisesti mittalaitteita apuna käyttäen, jolloin mahdollisiin ylivuotoihin osataan reagoida mahdollisimman pian. Ennakoivien kunnossapitotoimien ja saneerausten avulla saadaan pidettyä viemäreiden vuotavuus pienenä, jolloin jäteveden puhdistamolle ei kulkeudu vuotovesiä. Samalla saadaan merkittävästi vähennettyä myös jäteveden puhdistamoilla käytettävien kemikaalien määrää ja energian kulutusta. Erityistarkkailussa ovat etenkin pohjavesialueilla ja vesistöjen läheisyydessä sijaitseva viemäriverkosto. Olemme tehneet kehitystoimenpiteitä viemäriin kuulumattomien aineiden, kuten öljyjen ja muiden vaarallisten aineiden havaitsemiseksi. Tätä työtä helpottavat verkostoon sijoitettavat anturit. Kun viemäriin kuulumattomat vaaralliset aineet havaitaan mahdollisimman nopeasti, pystytään ehkäisemään verkostossa tehtäviä korjaustoimenpiteitä ja turvaamaan etenkin jäteveden puhdistamoiden normaali toiminta. Jäteveden puhdistus on alkanut Lahdessa vuonna 1910 ja jätevesien puhdistamista velvoittaa ympäristölupa. Toiminta-alueellamme on 4 jäteveden puhdistamoa, jotka sijaitsevat Kariniemessä, Ali-Juhakkalassa, Nastolassa ja Hämeenkoskella. 2 isoimmalla jäteveden puhdistamolla, Kariniemessä ja Ali-Juhakkalassa, käsittelemme noin 90% toiminta-alueemme jätevesistä. Nykyaikainen jäteveden puhdistamo on energiatehokas ja soveltuu osaksi kaupunkiympäristöä. Jäteveden puhdistusprosessi on jatkuvaa ja sitä tehdään tauotta jokaisena päivänä. Jäteveden puhdistamoilla jätevettä käsitellään mekaanisesti, kemiallisesti ja biologisesti. Jätevesi kiertää puhdistamolla keskimäärin 1 vuorokauden ennen sen siirtymistä Nikulan tasausaltaaseen. Nikulan tasausaltaassa vesi viipyy noin 2 vuorokautta, jonka jälkeen se vielä hygienisoidaan ultraviolettivalolla ennen sen siirtymistä Porvoonjokeen. Jäteveden puhdistamoiden prosessihenkilöt vastaavat puhdistusprosessin ohjauksesta lupaehtojen mukaisesti. Prosessia valvotaan ja ohjataan automaatiojärjestelmän kautta ympärivuorokautisesti. Lisäksi prosessihenkilöstö vastaa mittausten ja laitteiden ennakoivasta kunnossapidosta ja huollosta.
Puhdistusprosessi käynnistyy mekaanisella vaiheella. Mekaanisessa vaiheessa jätevedestä poistetaan karkea kiintoaines välppäyksellä. Tämän jälkeen jätevedestä poistetaan hiekka, sora, rasva ja muu sekajäte. Jäteveden puhdistamoilla sekajätettä kutsutaan välppeeksi. Hiekka ja välpe on tärkeää poistaa jäteveden puhdistusprosessin alkuvaiheessa, etteivät ne vaurioita laitteistoja tai aiheuta haittaa puhdistamolla. Lisäksi puhdistamon mekaaniseen vaiheeseen vastaanotetaan haja-asutusalueiden likavesiä, eli niin kutsuttuja sakokaivolietteitä. Seuraavaksi jäteveden sisältämä fosfori poistetaan kemiallisesti. Jäteveteen lisätään rautasuolaa eli ferrosulfaattia, joka saostaa vedessä olevan fosforin eroteltavaan muotoon. Saostunut fosfori laskeutuu selkeytysaltaissa altaan pohjalle osaksi jätevesilietettä, joka johdetaan jatkokäsittelyyn. Käsittelyllä jäteveden sisältämästä fosforista saadaan poistettua yli 98%. Lisäksi jäteveden pH:ta säädetään tarvittaessa ja tähän käytetään puhdistamoillamme soodaa tai ripeää. Jäteveden biologisesta puhdistuksesta vastaavat jäteveden sisältämät bakteerit. Biologinen vaihe tapahtuu jäteveden puhdistamoilla ilmastusaltaissa. Isoissa altaissa tapahtuu paljon, vaikka päältäpäin ei juuri mitään erotakaan. Bakteereille pyritään luomaan optimaaliset olosuhteet kasvulle ja lisääntymiselle, jotta bakteereista muodostuu aktiivilietettä. Aktiiviliete kuluttaa jätevedestä orgaanista ainesta. Samalla myös yli 70% jätevedessä olevasta typestä poistuu bakteerien kasvun ja toiminnan seurauksena. Jälkiselkeytysvaiheessa työkykyinen aktiiviliete kierrätetään takaisin ilmastusaltaisiin jatkamaan prosessia. Biologisessa puhdistuksessa saadaan orgaanisesta aineesta poistettua yli 98%. Jäteveden käsittelyprosessin viimeisenä vaiheena purkuvedet hygienisoidaan tehokkaasti uimavesidirektiivin vaatimusten mukaiseen tasoon. Tämä tapahtuu desinfioimalla lähtevä vesi ultraviolettivalolla. UV-laite on päällä uimavesikautena. Jätevesilietteellä tarkoitetaan jäteveden puhdistusprosessissa syntyvää laskeutettua kiintoainesta. Mitään ei heitetä pois, vaan lietteen avulla tuotetaan lämpöä, sähköä sekä kasvualustoja osana lietteen käsittelyprosessia. Käsittelyllä pyritään saamaan liete mahdollisimman pieneen tilavuuteen poistamalla siitä ylimääräinen vesi. Lietteen käsittelyn ensimmäisessä vaiheessa jätevesilietettä kuivataan ensin mekaanisilla rumputiivistimillä. Prosessissa käytetään apukemikaalina polymeeriä, mikä tehostaa veden erottumista lietteestä. Tiivistetty liete johdetaan mädättämöihin. Mädätyksessä jätevesilietteen eloperäinen aine mädätetään hapettomissa olosuhteissa. Prosessin aikana syntyy biokaasua eli metaania. Lahden jäteveden puhdistamoilla biokaasu hyödynnetään lämmöksi polttamalla kaasukattiloilla. Tuotettu lämpö hyödynnetään sekä puhdistamorakennusten että toimitilojen lämmityksessä. Ylijäämä myydään Lahti-Energian kaukolämpöverkkoon. Mädätyksen jälkeen liete käsitellään vielä lingoilla, joilla erotetaan lietteestä vettä mekaanisesti. Veden erottumista tehostetaan polymeeriä käyttämällä. Lingottu liete kuljetetaan tytäryhtiöllemme Labion kompostointilaitokselle jatkokäsiteltäväksi useampana päivänä viikossa. Kuivattua lietettä ja biojätteitä kompostoitaessa syntyy multaa, jota käytetään viheralueiden rakentamisessa. Jäteveden puhdistamoita valvotaan ympäri vuorokauden automaatiojärjestelmän avulla.
Automaattisten mittareiden lisäksi jäteveden puhdistusprosessin eri vaiheista otetaan päivittäin näytteitä omaan käyttölaboratorioon analysoitavaksi. Viikoittain jäteveden puhdistamoilta otetaan 90 näytettä, joista tehdään yhteensä yli 100 analyysiä. Näytteitä otetaan sekä jätevedestä että jätevesilietteestä. Jätevedestä tutkitaan sekä biologista että kemiallista laatua sekä jäteveden sisältämien ravinteiden määrää. Lietteen käsittelyn eri vaiheista tutkitaan lietteen ominaisuuksia, kuten lietteen sisältämän kuiva-aineen määrää. Oman käyttötarkkailun analyysitulosten pohjalta seurataan ja ohjataan jäteveden puhdistusprosessia. Puhdistetusta jätevedestä sekä purkuvesistöistä tutkitaan myös haitallisia ja vaarallisia aineita. Oman käyttötarkkailun lisäksi puhdistamoilta otetaan ympäristöluvan mukaisesti viranomaisnäytteitä ulkopuoliseen akkreditoituun laboratorioon. Toimiva jätevedenpuhdistus on merkittävin ympäristöteko. Se vaikuttaa positiivisesti muun muassa ympäristön turvallisuuteen, vesistöjen tilaan, veden kiertokulkuun, kestävään kehitykseen ja kiertotalouteen. Alijuhakkalan, Kariniemen ja Nastolan puhdistamoilta lähtevä vesi johdetaan Porvoonjokeen, joka laskee lopulta Itämereen. Vastuullamme on Porvoonjoen riittävästä taustavirtaamasta ja happipitoisuudesta huolehtiminen. Meille on tärkeää välittää toiminta-alueemme ihmisistä ja luonnosta. Olemmehan päivittäin läsnä asiakkaidemme arjessa. Haluamme lisätä asiakkaidemme tietoisuutta veden käyttöön liittyen sekä tarvittaessa opastaa ja ohjeistaa kaikissa vesihuoltoon liittyvissä asioissa. Meillä Lahdessa ja lähialueilla muodostuu vettä enemmän kuin kulutamme. Vettä siis riittää ja sitä voi huoletta nauttia.